Miro Tenho, härkäviikot alkamassa niin sanotusti. Tähän mennessä kauden tärkeimmät pelit, 3 kappaletta yhden viikon sisään käytännössä. Mikä fiilis lähtee niitä pelaamaan? No ei toki, nämä on futarin parasta aikaa. Hyvillä fiiliksellä, vaikka on pari huonoa tulosta, niin mun mielestä on meidän paikka kääntää tätä niin kelkka niin sanotusti. Heti huomenna Turkuun, niin mikä sen parempaa? Kyllä, niin kuin sanoit, 2 tappioa putkeen. Se on jo tietynlainen kriisi aina HJK:lle. Juhannukset vietetty, ehkä vähän saatu nollattua tilannetta. Sunnuntaina paluu treenikentille. Nyt, mikä on ollut nyt tiistaina fiilis täällä treeneissä? Mun mielestä on ollut hyvä fiilis, että kuuma on ollut. Se toki pitää vähän miettiä noita rasitustasoja, mutta hyvät terävät fiilikset on ollut mun mielestä treeneissä. Se on ollut kiva nähdä ja joka jätkä varmasti päässyt vähän mielin lepäämään, niin se on tehnyt hyvä. Kyllä. Ollaan puhuttu paljon maalinteon vaikeudesta ja sitten itse alleviivasit asennepuolta tuon Mariehamina-pelin jälkeen. Niin minkälaisen HJK haluat nähdä huomenna Suomen Cupissa? Toki se maalinta on tärkeä. Mun mielestä asenne ehdottomasti. Se sitten ei saa ikinä jäädä kiinni. Kaikki saa pitää antaa joka matsissa. Ja jos me vaan tehdään se, plus pelataan omaa peliä, niin varmasti me saadaan niitä tuloksia ja tehdään niitä maaleja. Asenteen merkitys on mun mielestä tässä tapauksessa ehdottoman tärkeä. Kyllä. Kiitos, Miro. Kiitos.